Tulevaisuuspäivä Delfoi jatkuu. Tässä rakennellaan kolmatta kirjettä, joka ennakoi myöskin sitten kierroksen päättymistä parin päivän päästä. Ollaan tulevaisuuspäivä paneeli etusivulle ja napataan sieltä nyt panelistin näkökulma esiin. Mennään ensimmäiseen tähän toimintaympäristöä kartoittavaan kyselyyn. Ja katsellaan, mitä sieltä löytyy. Jakauma ylle ja sitten kommentteja. Tässä nyt erityisesti tarkastelen näitä päivämääriä. Katsotaan kommentteja, jotka on syntynyt nyt viimeisen viikon aikana. Tästä esimerkiksi löytyy ihan herkullinen kommentti, josta hyvin voisi rakentaa niin toiselle kierrokselle uuden äänestettävän kysymyksen, joka vyöryttäisi tutkimusta jossain tapauksessa syvemmälle, jossain tapauksessa laajemmalle. Ja ihan ideaalitapauksessa sekä että. Joo, ja on näitä täällä muitakin. Ihan kiva katsella. Myöskin kommentteja on rakennettu. Tämä on tietysti managerin tärkeä tehtävä, kun viestii paneelille kierroksen aikana. Tutkia, minkälaisia tuloksia on. Niistä voi leipoa hyviä uutisia. Se voi rakentua siihen, minkälainen jakautuma on, minkälaisia jännitteitä se heijastaa tai kuvastaa. Ja sitten tästä laadullisesta aineistosta voi löytyä jopa suoraan siteerattavia asioita, joihin voi pyytää paneelista ottamaan kantaa ihan riippumatta siitä, että onko vastannut vai ei. No niin, tässä jo siirryttiin seuraavaan kysymykseen ja vastaava tarkastelu tässäkin jatkuu. Löytyykö kiinnostavia kohtia? Panelisti voi myöskin ohittaa tarvittaessa kysymyksen. Sekin on hyvä muistaa, kun kutsuu panelisteja mukaan. Tällä sivulla näkyy, miten managerilla on enemmän oikeuksia myöskin täällä panelistipuolella. Hän voi muokata tai editoida hyvistä syistä kommentteja tai piilottaa niitä näkyvistä. Toisaalta taas nostaa. No niin, tässä oli jo seuraavassa kysymyksessä ja saman tien sitten täällä pääsivulla. Katsotaan seuraavaksi hallinnoinnista, miten on paneelissa käytettä nimenomaan kyselyissä. Tähän oli kyselykohtainen tämä seuranta. Valitaan kysely ja pannaan sitten aikamäärän järjestykset, että nähdään viimeiset vastaajat. Siitä ne voi tihrustaa. Ja palataan pääsivulle heti uudestaan hallinnointiin. Käydään tekemässä se, mikä on näytetty jo aikaisemminkin, eli kutsutaan, liitetään käyttäjiä, mutta otetaan siitä nyt ainakin yksi uusi elementti mukaan. Tässä tapahtuu poiminta tuolta oikealta puolelta, jossa on luokiteltuna panelistit vastanneisiin ja vastaamattomiin kutsuttuihin ja niin poispäin. Sieltä itse asiassa kaikkien sähköpostit löytyvät ja niitä pudottelen tuohon, mutta kun nimet on haettu, niin sitten mennään kirjapohjiin Google-dokumenttiin tässä tapauksessa ja taas kopioidaan sanottu yläosa, viedään se sinne kirjerunkoon hakasuluissa olevan hyväksymislinkki tekstin yläpuolelle ja sitten vastaava operaatio alapuolelle. Niin kirja on valmis nyt. Muistin laittaa siihen aikaisempien kirjeiden videotkin, jotka kertovat siitä, mitä tapahtuu siis konepellin alla. Ja nyt muistui mieleen se tärkeä asia, että ensin kirje itselle, jotta voi tarkistaa, että kaikki on kunnossa. Siksi pudotetaan nyt nämä kertalleen vaivalla haetut nimet täältä pois. Ja jätetään vaan oma nimi paikalle ja lähetetään posti. No. Käydään katsomassa sähköposti. Sieltä löytyi viesti ja oli myöskin roskaposti varoitus.
Näitä voi tulla vastaan, joskus mennä kerroskapostiin, riippuu vähän palvelinpäästä ja siitä, miten EDF-kyselyitä on pantu jakoon. Se on muuttuva tilanne. Sitä ei voi ennakolta tietää, miten milloinkin käy. No, tämä näyttää olevan kunnossa, mennään takaisin tuonne kutsutapahtumaan, mutta opetellaan uusi asia. Tuodaan tämä reilun 10 hengen joukko yhtenä tiedostoporukkana mukaan. Sitä varten on sähköosallistujien sähköpostit viety jo valmiiksi taulukkoon. Pelkät sähköpostit tässä tapauksessa voisi olla nimetkin mukana. Ja ne viedään CSV, Separated Value, tiedostoksi. Ja kun näin on tehty, palataan taas tuonne paneelipäähän ja otetaan tiedoston, haetaan CSV-tiedosto oikealta paikalta tietokoneen kovalevyltä tässä tapauksessa. Sieltä se yhdestä hakemistosta löytyy. Ladataan se ja tässä tapauksessa saadaan sitten tieto, että useimmat onnistuu, mutta kaksi on väärässä muodossa ja on syytä mennä editoimaan. Aina ei onnistu heti. No, tämä oli helppo korjaus tehdä, kun mennään toiselle puolelle nähdään, että siellä oli vähän ylimääräistä tekstiä mukana. Otetaan ne pois. Joskus tänne tulee, varsinkin jos nimet on mukana, niin äätä ja öitä ja äkkösiä ja ökkösiä, että ne pitäisi siivota pois. Ne estää myöskin tämän tiedoston tai niiden tietueiden läpitulot, joissa on ää tai ö tai ruotsalainen o. No nyt on kunnossa, viedään uudestaan ja sama homma ja sitten kutsut matkaan. Ja nyt käsityönä tässä täydennän ne puuttuvat nimet. Vielä viimeinen tekstin tarkistus ja sitten matkaan. Ja taas paneelin etusivulle sen sijaan, että oltaisiin ohjattu johonkin kyselyyn suoraan. Vanhaan tapaan siellä näytön ylälaidassa raksuttaa kutsuvienti yksi kerrallaan. Siinä menee ehkä minuutin verran tuon tämän kokoisen joukon postien lähettämiseen. Ja kohta kolahtelee postilaatikot eri puolilla Suomea. Vielä yksi ominaisuus EDELFistä. Mennään hallinnoinnista käyttäjien hallinnointikohtaan. Ja katsotaan, miten käyttäjä voidaan muokata. Aivan ensimmäiseksi näytettiin, miten tuosta ikonikuvasta kunkin nimen oikeassa laidassa niin voidaan poistaa käyttäjä. No, sitä ei nyt tehdä, vaan poimitaan täältä kaikki tulevaisuuspäivä Delfoihin osallistujat vuorollaan aktiiviseksi ja nostetaan status panelistista paneelin hallinnoijaksi. Nousee tuonne yläryhmään jokainen valittu. Ja näin siis jokaisen kohdalta. Ja sen jälkeen paneelin etusivulla näkyy hallinnointivälilehti, josta pääsee näihin manageri-operaatioihin, joita nyt näillä videollakin on näytetty. Ja sitten takaisin alkuun odottamaan seuraavaa kirjettä.